No niin, morjesta vaan kaikille. Nyt on viimeisen backopeningin aika tähän versioon. Champis jäätiin, no niin, yhden sijaan vajaa top 100 aika muista. Noinkin voi käydä näköjään. Rivalsista en kyllä pelannut montaa peliä. Otetaan tästä vielä tradable palkinnot, koska en noita untradableja tarvi mihinkään tässä kohtaa. Koineja on, GVS pelataan itse asiassa tässä tunnin päästä alkaa pelit. Kuvaa vielä backopeningin tähän, kun täällä on paketteja. Saa katsoa, että saisiko vielä jotain kivaa joukkoa, ja tuskin saa, mutta katsotaan nyt vielä. Mitä tässä tapahtuu. 16 tsemppikollua, niistä tehdään 2 ultimate choicea ja 1 ultimate pakkaa. Saadaan vielä oikein herkut tähän. Ei ole yhtään ultimate choicea avattu tässä versiossa, niin saadaan täältä pari semmoistakin. Ja sit lähdetään avaamaan näitä paketteja, minipakka, totta kai sillä aloitetaan. Valmentajaa, sitten vähän kultapelaajapaketteja, Sari, McKenzie, base pakkaa sieltä, Kotkaniemi. Otetaan nyt nämä premium pakatkin tähän auki ennen noita kultapelaajia. Täältä tulee, no, Tarmo Reunanen. Toinen premium pakka, Seabrook. Ja kolmas, Havana, eipä muuta, sehän onkin niin hyvä nosto. Otetaan nyt players pakatkin tähän näköjään. Vaikka tätä ei kannattaa näköjään avata, on suht hyvä jo. Tarasenko 82. Ja UPL:kin siellä oli premium pakkoa lisää. Georgiev, Carey Price, Cam Talbot, Veskareita, tradable premium pakka, Novakki. Sitten vedetään nämä kultapelaajapakat auki. Megnaa, Jandl, Smith, Kärrikki. Tähän väliin näköjään 4 kultapelaajan paketti. Batterson, Erik Haula ja Sami Lepistö. Eeli Tolvanen. Tulee suomalaisia. Matluf, Stranski, Tarasov. 3 kultapelaajan paketti. No eipä se yhtään parempi ollut. Laurent Dauphin, Peterson, Pär Lindholm. Vai mikä olikaan. 4 kultapelaajaa. Eikä yhtään NR-pelaajaa. Eipä sillä mitään väliä. Tässä kohtaa. Sitten 4 kultapelaajan. Ehkä taas käännäripelaaja. Sitten players pakka, tuolla näkyy noita X-Factor paketteja, mä oon avannut ne, mä yritin Nick Suzukin saada, kun se on 95 nykyään pystyy uppaamaan, mutta en saanut sitä, joudun ostaa sen vielä tässä GVC varten. Tuolla on myynnissä niitä yli 700 000, varmaan viikko sitten olisi ollut 150 000, mutta eipä voi minkään, ei voi minkään. Huomenna myyn sen kumminkin heti GVC-pelin jälkeen, jos on huomioon mukana, muuten myyn sen tänään. Elite pakkaa. Skippiä, näitä pelipaitoja kukaan jaksa. 82 Landeskog, paras. Elite pakka untradable, nyt varmaan tuleekin jotain, kun on untradable, vai tuleeko 83 Larkkinen. Ei mä nyt tota ihan huikeeks nostoks sanois kumminkaan. Sitten on herkut jäljellä, Elite Players pakka. Enää mennä skipillä. Katsotaan mitä täältä tulee. William Nyler, 83 overall, Rat Ray. Onko meillä muuta? Burns. No muutama 83 ainakin. Onkohan Burnsia saanut kertaakaan koko vuotena? En varmaan oo. Kaikki muut 83 varmaan ainakin on saanut. Sitten on mini ultimate pakka. Kaikki 80 plussaa. Granlund, Toffoli, Sukkarola, Liila, Pavel Minchikov 86. Yksi liila saatiin tähänkin pakkoon openingiin. Ainakin tosin siellä on 2 ultimate choicea. Jos niistä ei liilaa tuu, niin saa olla kyllä vähän huolestunut jo. Ja sitten, ei vielä ultimate choicea, vaan vielä ultimate pakka. Katsotaan mitä se tarjoilee. Kyllä tästäkin yksi liila saisi tulla mun puolesta. En ainakaan valittaisi. Patrick Laine, Jason Robertson, 85. Onko meillä mitään muuta? Josi, 84. Sitten tulee Kyle Connor, sekin on 83. Tavares, 83. Ja meillä on ikoni täällä. Sekoilee niin paljon, ettei tajuu ees. No, Steklen Dautti, 83. Sitten ei muuta, mutta meillä on tämä ikoni täällä. Katsotaan mitä tää tarjoilee. Tradable kortti ikonina. Ryan Trottieri, eli se on semmonen 30 000 varmaan. No, tää oli kyllä todella hyvä ultimate pakka, ei voi valittaa. Vaikka ei liilaa tullutkaan, niin hyvä kuin voi tulla oikeastaan ilman liilaa. Sitten, ultimate choice pack. Piti näitäkin nyt pari saada tähän versioon, koska ei niitä oo tullut. GVC olisi saanut, jos olisi tarpeeksi hyvin sijoilla tullut. Heti paukastaa Tri-Saitel. Tri-Saitel sieltä. Kelpaa. 85 ekasta kierroksesta, kumminkin 5 kierrosta. Täällä näin. Liila tokalla kierroksella. Minchikov uudestaan. Okei. Mielenkiintoista. Ekalla 2 kierroksella tullut molemmilla hyvä nosto. Ja varsinkin Liila tosta 2. 3 nyt on yleensä huono. Tai no en mä muista näitä enää. Ei ole pitkään aikaa tullut avattua. 84 kumminkin sieltäkin. Sitten neloskierros. 85 Robertson jälleen. Täältä tulee niinku samoja kortteja uudestaan. No 85. Sitten vikakierros. Kaikkihan on 83 plussia tällä vikalla kierroksella.
Megan Keller 84, Markstone 83, Liila 87, McCann ja Svetsnik Povin 83. No, 87 sieltä ja 86, kaksi Liilaa Ultimate Choicesta. En tiedä, kyllä nyt tästä pitäisi aika kovat nostot saada Ultimate Choicesta, kumminkin sen verran törkeä hinta siinä on. Tsemppi kolluissa. 11 tsemppi-peliä pitää voittaa, että saat yhden Ultimate Choicen. Se on jo. Se on kumminkin aika monta peliä. Sitten Ultimate Choice. Toinen kappale viimeinen tähän videoon. Taitaa olla kyllä vain. Olisi jotain surkeat paketteja, mutta ehkä me jätetään ne tähän videon ulkopuolelle. Jos sieltä jotain tulee, niin sit mä laitan erikseen, mutta en mä jaksa tähän enää laittaa. Mä avaan ne tuolla sitten. Katsotaan, mitä tästä Ultimate Choice saadaan. Antti Suomela, Batterson ja 84 Prosvetov. Kolmas kierros. Nyt ei ole lähellekään yhtä hyvin ollut noin ekat kierrokset kuin viimeksi. Ju ei niinku lähellekään. No 85 sieltä. Viimeksi saatiin kumminkin Liila. No, neloskierrokselle mennään. Neloskierrokselta tulee Wieleri, Severson, Johansen ja Couture. No, vikalle kierrokselle jätetään kaikki paineet yllättäen Ultimate Choicessa. 85 Robertson jälleen. 83 Moritzhader. Kyllä nyt Liilaa saisi. Pakko se olla Liila, kyllä. Ja 86 Quinton Byfield. Ei mitään hulluja nostoja saatu, mutta ihan ok, ihan ok. Ihan ok settiä kumminkin. Ultimate Choice nyt ei vähempää voi pyytääkään kuin näitä, mutta eikä siinä. Kiitos kaikille, jotka on kattonut back openingia tai ylipäätään videoita tämän vuoden aikana, tän NR-aikana. Eikä siinä. Se on tältä erää. Mor, yes.